Hei, olen Koivukatu 8. Seissyt samoilla sijoilla koko ikäni. Tässä sitä on nähty ja koettu yhtä sun toista. Olen onnekas, tiedän sen. Minusta on pidetty hyvää huolta kellon ja kalenterin ympäri jo vuosien ajan. Paikallinen, hymyilevästä mökkilogostaan tunnettu kiinteistönhoitoyhtiö otti minut hoitoonsa reilu 30 vuotta sitten. Olin yksi heidän ensimmäisistään. Nykyään meitä samanlaisia on Suomessa jo yli 5000. Minua on hoitanut moni asiansa aidosti osaava, työstään ylpeä kiinteistönhoitaja. Minusta on välitetty kuin omasta, pidetty aina arvossa. Olen nähnyt, miten hyvä ja huomioiva kiinteistönhoitaja toimii, kuuntelee asukkaita ja isännöitsijä, heidän tarpeitaan. Tekee asumisesta turvallista, huoletonta ja viihtyisää. Niin ne vuodet vierivät ja ajat muuttuvat. Myös minun kiinteistönhoitoyhtiössäni puhaltavat uudet tuulet. Jatkossa minusta huolehtii sama tuttu, paikallisesti palveleva kiinteistönhoitajien tiimi. Nyt nimellä Kotikatu. Onneksi voin katsoa tulevaisuuteen huolettomasti, kun tiedän, mitä tuleman pitää. Havaitsemme, hoidamme ja huolehdimme.